Rova kaikille meikäläisen nimi on Laitila Tingi ja tervetuloa uuteen videopari. Tämä video on, että milloin Timantti Kuuti on musiikin tekeminen jatkuu. No, minä olen ajatellut, että se jatkuu tammikuussa jatkuu musan tekeminen, että joo. Eli siihen saakka pidän taukoa musiikiteosta ja joo. Eli musiikin teko jatkuu tammikuussa. Jee. Kiva. Näin on. Joo, eli olen ajatellut, että 2024 olisi musiikinteko koko vuodelle. Että joo. Eli siis ensi vuonna jatkuu taas. Et, joo. Näin on. Mut joo. Se on sitten varmaankin sitten morjens. Se on moro. Tilaa kanava Otteen muistoksi.